Moi. Video loppu siihen. Kiitos kun katsoitte. No, nyt on hyvä. Joo, tervetuloa tänne meidän videoon. Mä oon Banni. Toi on joku tämmönen tyhmä blondi. No se. Shake that ass for me. All girls shake that ass for me. Shake that ass for me. Tää on ihan vitun lapsiystävällinen kanava, lopeta sit veikkaaminen. Joo, me avataan paketteja. What do we open first? Sä saat päättää. Capybara. Wow! Amazing. Se oli niin hurja. Sillä on Harry Potter-merkkisen perseessä. Juma. Miten? Unbox. No, nyt tähän. Oho. Ei kun mä Näin. näin nätisti. Ei vittu No. sitten. Sitten on tämmönen luottokortti. Sitten tässä on tää petsi. Notisit. Unbox. Moi, mulla on ihan hemokova pää. Jeez. Ei se ollutkaan se pää, se on toi vaaratolla, mikä on kova. You are one goofy looking motherfucker. Hei. Siinä on kun naama heti nenässä. Mitäs me sitten seuraavaksi avattaisiin? Katsotaan. Wow, nyt mä voin repiä sen väkivaltaisesti. Okei. Ei nyt ihan onnistu. Noin. Katsotaan hienoa korttia ensin. On. Ota nyt kun tää ei aukea tää paketti. Pelottavaa. Jee. Kissa. Kolikko. On. Onko se niinku sästiästä jahannesta? Vissiin. Vitun läski. Se on vähän vino. Vähän vitu. Kissa. Sillä pää on vähän. No voi vittu. Hän on vähän akustik. Jahas. Tutkitaan kissaa aggressiivisesti. Dog. Dog. My turn. Nyt vittu. Huonolle pullaa. Dog. Tää luuki on ihan vino. Se on ohuempi täältä toisesta päästä. Tää kolikki. Kato. Se on täältä puolelta tämmönen suht paksu. Sitten kun sä käyt, se on täältä puolelta skinny. Vittu. Ja sit kun se lait... On. Siinä on jotain paskaa. Niinpä näkyy. Ja tuolla on punaista paskaa. Tää on hemosöpö. Tuo silmien laatu on parantunut siitä V1 aika huono. Ei vittu. Tässä vittua nyt. Ja sitten viimeinen single bed. Kato mä avaan silleen, että mulla ei oo kädet siinä edessä. Sä et mitään hoitaa koko ajan. Koko ajan on koira. Wow, pihvi. Pihvi löytyy. Pihvi löytyi. Bonky. On koira. Aika söpö kuva. Se on tuolla, Niin on. tuolla very cute. On hieno. Dog out of the box. Eikä mene hokkaa. Se oli tähti. Emukala. Eiku koira nyt. Koira vuoro nyt. Eiku susi. Hus. Hus. Mut yllättävän paljon parempi oikeesti kuin V1. Luk. Nyt vittu. Backshots. Mikä sitten? Onks tää? Ok, mut Seuraava. menkää kuuntelemaan Spotifysta Tuhannessa ohjelmapodcasta. Sitä pitää... Ei. Herra Jumala, tää on kosti. Nyt se puhuu oikein tästä oikeesti. Sulla on kohta luu esillä. Wow.
saatana. Haistakaa tekin. Haistakaa sitä, se haisee paskalta. Onko sieltä tulla tuplahtaa? Toivottavasti se on. Kerttu. Hemosöpökuva, katso. Hemosöpö syksypeura. Tää on mun mielestä niinku kaikkein kaunein mitä mä oon niinku ikinä nähnyt. Ja sitten mitä on sellainen siinä voi olla hemosöpöä karvapöllöä. Mä oon LPS pöllö. Mun pää on tosi litteä. Miksei tää on niinku värillinen tää osa? En tiedä, Se tää on tosi näyttää outo. siltä, Hei, mitä silloin taisi mäikäisen niinku hyvin? mitä vittua? Kuka vittu antoi sille virkkaa? Oh no. Siis tää on aivan järkyttävän näköinen. Ole hyvä. Ihan hirveä. Pähkynä. Huumat pähkynä. Juumat pähkynä. Kato, siinäkin on joku error. Ei vittu. Mun selkä rähinä. Kato kaulaa tosi oudolla. Kaulakarva kohta toi kohta. Näyttää ihan hemmo oudolla. Welcome. Kato nyt. Niin kuin mä sanoin. Sillä on vittun paksu kaula. Se on semmonen Niin, se näyttää siltä, Se on että siis sillä on kasvaisen niskassa. Se on niinku pitkä. Eikö se yleensä ole ihan hyvä juttu? Mitä vittua? Miksi piti sanoa? Mutta tää on muuten hemmosöpö, jos katsoo vaan tästä. Ota vaan se katsotaan, siis tää tuli siitä. Ei se tullut tästä. Tuli, se on tossa. Mitä vittu? Pammin mielessä. Mitä vittu se kysyy fobilia? Oh my god. Teet sä squish-testin tälleen? En. Kato. Se on vähän erilainen. Se on vähän special. Peura. Squishy peura. Se on söpö. Se mä voisin niinku, se on semmoinen kiinteä malli, että mä voisin pistää sen palasiksi. Niin. Otetaan sitten tää. Ja toi paras viimeiseksi. Katso sitä. Se kattoo eri suuntiin se vitun koira. Jotta noin. Aina Iiva suuntaan sitä. Mä en tiedä, silloin on joku hätä. Mä päivittän laatiko. Pizza. No mennään sitten. Nyt saa arvata mikä kortti sieltä tulee. Mä näin sen jo, mutta arva sä. Toivottavasti toi Dog. Noniin. Lepakko, eiku. Lepakko. Lesbo. Onpa se muuten iso. Siis on hyvä, että mun on pakko hakea vertailu. Ei mä niitä vähän kosin. Ei mä tässä mä tiedän, että älkää kertoa blondelle Mariaa. Sen pää ei vittu, ei käänny muuta. Ei meitä käänny. Perse. Sitä varmaan niin kyllä, kun mä oon tosiaan sitä. Se on tosi itse uskottavaa. Emo Dog. Se katsoo eri suuntiin. Onko kaikki ihan ok? Tonniseteli. Siinäkin on error. Tälläkin on smäikä tuossa. On se osa. Siinä on error. Ja sit viimeinen. Wow! Silloin se kissa on ihan vitun ugly. Niin onkin. Mikä on hokustetiksi? No shit, se on niin kuuma. Onpa muuten chick. Tämä. Jumala. Mä en yksin hyvä. Onpa tosi. Tykkäsit sä mun viestiä äänestä? Se oli siinä. Mä en katso sitä korttia. Me arvuutellaan nyt. Toivotaan, että sieltä tulee dog. Jos on todella myös kissa, mä heittäis pois. Noniin. Koira. Tarkenna. Voi vittu. Kulho. Mitä pitää sen tehdä? Eikin kivoja. Okei. Aina jo. Se on lihava. Se on lihava. Se on aika... Sillä on leveä Mä perse. luulen, että nää on niinku vaaleaharmaita nää. Cocker Spaniel. Kakkospaniel. Toi Kakkospaniel. häiritsee mua, että sen kylki on valkoinen. Eikö kato sitä? Mitä? Kääntymismekanismi kuin smooth. Juu. Se on ugly. Se on tosi hieno, miten sitä on yritetty tolleen niinku... Mikä se sitä? Joo. Mitkä oli lempparit? Mikä oli lemppari? Munkin mielestä tää on ihan hemmo. Sillä on kivat ripsit. Koska kapipara. Heippa.
Kiitos kun katsoitte. Tää on tosi hieno video. Muistakaa tilaa Tuhannes. Ja sitten Ei kun muistakaa tilaa meidät. muistakaa tilaa meidät ja Tuhannes. Ei. Tai joo, vaikka. Heippa. Moi. Moi. Me avataan paketteja. Joo. Rauhoitu. Rauhoitu. Kerää itses. Mitä vittu sä lähteet tuomaan piiriä sitten?